Ajattelin, että tänään voitaisiin avata tämä My Little Pony -puuhapaketti, jonka mä oon Prismasta ostanut, kuten näkyy. Ja se on maksanut 2,95 €. Eli tää on ollut tosi halpa. Ja tossa on mitä siinä on mukana. Eli 2 kirjaa, tarroja ja muistipeli. Ja täällä takana näkyy tässä nää. Mut eiköhän oteta tää tästä muovista pois. Okei, eli tässä on ihan ensinnäkin näitä tarroja. Ja sitten tää toinen arkki. Ja toi noin, pistetään ne vaikka tuohon. Se muistipeli. Eli nää irrotetaan tästä. Mut mä en aio irrottaa näitä. Tässä on nämä toiset. Koska kaikki tietää, että muistipeleissä tarvitaan parit. Niin olisi aika hassu, jos siellä olisi vaan tää. Eli nämä on samanlaiset. Ja sitten värityskirja. Ja sitten viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, tämä puuhakirja, ja kun ottaa huomioon, että yleensä puuhakirjat saattaa olla jotain 6-7 € yksinään, niin tämä oli aivan järjettömän halpa, kun siinä tässä on vaikka mitä mukana. Joo, eli semmonen tää oli.